Niin, tervetuloa Salohallin lehdistön tilaisuuteen. Vilpas Kobret päättynyt 9766. Paikalla pelaajista Tuomas Virtola ja Topias Kuukkanen. Ja valmennuksessa Ville Turje ja Joonas Isola. Otetaan Tuomaksesta. Eka kymppi vielä ihan ok. No joo, eka kymppi oikeastaan. Mä olen tyytyväinen ekaan aikaan puoliaikaan. Pelattiinko me hyvin vai Vilpas sitten vähän heikommin, mutta niin pysyttiin niin vaikka 10% eroa, mutta meillä oli aika paljon missattuja leijäppäjä, että oliko sitten Salon ei niin tutut korit, jossa on kovat levyt ja vai mikä siinä oli. Ja sitten tietysti annettiin vastustajalle hyökkäyslevypalloja ja lopussahan noin levypallolukemat muuttui aika rumiksi, että 51 oli yläpalla ja meillä on 33. Siinä oli yksi iso syy meidän häviölle. Totta kai Vilpas pelasi hyvin. Tokalla puolella ne tuli kolmannella kyllä kovaa, me tultiin tapamme mukaan huonosti ja sitten 30 näytettiin. No, oletteko löytänyt mitään selitystä, minkä takia puolijalta tullaan sitten huonosti? Onhan tässä joku klisee, että voittamisen pelko tai jotain, mutta kyllä se vaan on, että on otettu, onko nyt kuusi putkeen turvaa, niin sitten niin kuin vaikka on mukana pelissä, vaikka tiedetään, että Vilpas kotona on todella kova, että mikä on kovin joukkue kotona. Niin kyllä siinä alkaa silti, että vaikka näen näistä mukana pelissä, niin alkaa vähän pelottamaan. Ja en tiedä mistä se sitten johtuu ja onko oikeasti mitään pelkotiloja vaan, mutta kyllä se vaan näytti paljon huonommalta se peli. Voihan olla Vilpas paransi otteita, mutta kyllä se on meidän peli näytti todella paljon huonommalta. Hmm. Lehdistölle kysyttävää. Selvä. Meidän puolesta voi lähteä nyttelemään. Yritän pöydän toiseen päähän. Topias Kuukkanen. No niin, eli tästä alkoi Vilppaan 12 päivän joulutauko. Miten ensinnäkin meinaat viettää itse? No mä lähden tuossa käymään Jyväskylässä ja siellä aion viikonpäivä tänne näin. Tapanetaan vielä hyvä päivä. Tämän päivän pelistä. Oli Vilppaa vähän semmoinen paisu alku. Joo, päästettiin Kobrat juokseen alussa aika helppoa leijäppäin, mikä oli kyllä tiedossa, että ne on hyvä transition jengiä. Et, ei oltu ehkä siinä ihan hereillä alussa, mutta puoliajan jälkeen saatiin niin kuin siirtymäpuolustus. Varmaan heitonvalinnat oli parempi ja päästiin raudalle ja näin, että oltiin valmiimpi puolustaa. Mm. Mutta semmoinen iloinen ilme näkyy tänään ainakin joukkuessa, että oliko enemmän niin kuin oma odotusta vai no, oli se varmaan peli mukavuutta. Mutta on ne tossa aika kiva tällä hetkellä pelaa. Meillä on mun mielestä toi joukkuehenki on aika tosi hyvä ja tossa on helppo olla kaikkien niinku, mitä sanoo, omia itseään. Mm. No sanoppa, kuka siellä joukkueessa semmoinen ilopilleri, kuka pitää fiilistä yllä? No tää tulee varmaan hirveänä yllätyksenä kaikille, että Juho on aika kova poika heittää leukaa. Joo, ja tuossa matsin jälkeen julkaistettiin, että Juho jatkoi sopimus myöskin ensi kaudelle, eli huumori ja ilonpito jatkuu myöskin ensi kaudella Salohallissa. Kyllä. Topiakselle kysymyksiä? Kiitokset. Kiitos. Jatketaan coachin puolelle. Eli Ville Turja, pelaaja, valmentaja, onko vielä jotain muuta roolia joukkueessa? No onhan niitä rooleja. Mites aloitetaan ihan siitä, että minkälaista tämä niin sinulla henkilökohtaisesti on, että kun joutuu periaatteessa kahta duunia tekemään aina iltaisin, niin no, totta kai kumpi kärsii enemmän? En mä tiedä mikä kärsii ja mikä ei. Pakostahan mä tässä olen, Lasse on sairas, niin sillä ei voi mitään. Että totta kai sitä kaivataan tuon penkin päähän. Että tämmöistä nyt hetki aikaa. Eli ottaa sen mitä pystyy ja mä en tiedä, että pitääkö mun olla tässä lehdistötilaisuudessa ollut, vai voisiko hän olla, kun hänellä ei ole tätä tutkintoa, niin siksi mun on ollut näin päin ja toisaalta saa suomeksi heittää sitten tässä analyysiä. Mm. No mikäs tänään, niin kuin tuossa Tuomaskin totesi, niin Vilpas on sarjan kovin kotijoukkue. Mitkä oli teidän taktiset aseet, millä tänään lähdettiin pelaamaan? No en mä tiedä taktiset aseet, mutta semmoinen peli-ilme meni tosi huonosti Nokia-pelissä kotona toisella puolella, että siellä meni leuat rintaan ja ruvettiin mussuttaa toisilleen ja se oli niinku se ehkä se tärkein juttu, että sitä ei kävi, että tässä käy kuinka käy. Ja mun mielestä sitä ei käy, että kriitin teku loppuun ei se niinku haitannut sitä joukkueen tekemistä sillä tavalla, että tänään oltiin niinku mun mielestä leuka pystyssä kuitenkin loppuun asti. Taktiset aseet.
lähdettiin siitä, että lähdettäisiin niinku työntämään sivurajaa kohti palloskriineissä. Meidän iso kyllä huusi sen, että nyt mä oon täällä valmiina, mutta meidän takurit ei koskaan kääntänyt sinne. En tiedä mistä se johtui, mutta se black kuulu, mikä oli meidän koodi, niin aika lujaa sieltä. Ja silti meidän takuri oli näin, eikä tapahtunut yhtään mitään. Et siinä oli mun mielestä yksi asia, että me pääsi aina keskelle siitä ja sit sitä iloa vastaan äärijuppi Jonesille, että jos jo saatu pakotettua niitä vähän sinne päätyä kohti ja toki sitä äärijuppia yritetty sitten keskellä, mutta siinä on ollut apua sitten paremmin paikalla, että se oli ehkä semmoinen taktinen homma siinä, että niin. Ja eka puoli aika oli semmoinen niin kuin mun mielestä. No, mä katsoin itse sitä tilastoa niin, että Vilppaan niin kuin meidän menetysten jälkeen, mitä Vilpas juoksi Koreja plus niin kuin heidän hyökkäyslevyjen jälkeen pisteet oli niin kuin 16 pinnan enemmän Vilppaalle ekalla puoliajalla ja he johti vain 10. Että mun mielestä me ei oltu niin hirveän hyviä ekallakaan puoliajalla ja silti se oli vain 10 pinnan se ero siinä. Tässä karpataan aika paljon tuossa, että uuden takurin pitää saada homma nopeammin liikkeelle ja pystyä työntämään palloa eteenpäin. Ja meillä on yksi perustavaa laatua olevia juttuja siinä. Mitä te kysymyksiä? Tuosta Perttu Blomgrenistä, niin nuori poika ainakin näytti aika itseluottamus on kohdella ihan hyvää tekemistä. Tänään plus minus oli yksi parhaista joukkueessa. Joo, olisi voinut pelata eka puolella enemmänkin, että ehkä vähän hämääntyi siitä, että peli oli niin tasainen, niin tuli vähän semmoinen ehkä tunne, että niin antaa jenkkien pelata, että Perttu ei pelannut ekalla puolella mun mielestä 3 minuuttia, että tai 3.58, 4 minuuttia, ja on taas sitä, mitä se tuo paremmin palloa ylös, se työntää sitä aina lujaa, se tekee sitä työtä, mitä niin pyydetään tekemään, että sitten ehkä se heikkous Pertulla ehkä on vielä tietenkin, kun kaveri on 16V täyttänyt justiin, niin vai onko se niin vaan? Kuinka vanha se on? Joo, niin. Tai niin nuori, mistä sanotaan, niin se pelin johtaminen ja semmoinen, että sitä me yritetään aina sanoa, että sä huudat sen pelin ja sitten kaikki pelaa sitä. Mutta onhan se kova paikka tietenkin nuorelle miehelle, mutta erittäin tyytyväinen Pertun minuutteihin. Ja pystyy vieläkin paljon parempaa kuin mitä nyt. Niin kuin isossa roolissa tietenkin junioripeleissä ja saa siellä tehdä tavallaan mitä haluaa, niin itseluottamus on silläkin kautta aika korkea. Ja sitten kun nopeusominaisuudet ja fyysiset ominaisuudet riittää aika hyvin täällä, niin on aika helppo pelata kuitenkin mun mielestä. Ja joku päästä kiinnittää. Oliko muuta? Jolleen niin siirrytään tuonne Joonasen puolelle. Ja voisi sanoa tämmöinen perusvoitto 9-7-6-6. Miksi se alkupeli oli meille niin vaikeaa? Miten sä näet sen? Niin, siis jos katsoo Lapua viisikkoa, niin ihan neljä jenkkiä Jussi Tulkajoa, niin se on huono viisikko, mikä siinä on niin kuin alussa. Että kyllähän tässä jokainen joukkue on niin kuin hyvällä viisikolla kehissä koko liigassa. Että se ero tulee ehkä siinä, että sit meillä on niinku enemmän lainoja tuoda penkiltä kuin heillä ja sitä kautta sitten se tempo pysyy noin kovana, mitä se on niinku 40 minuuttia, niin aika moni joukkue tipahtaa siinä kyydissä jossain vaiheessa, jos pelaa kapeammalla rotaatiota ja ei ole tottunut menemään noin kovaa. Se on varmaan se niinku isoin syy siihen, mutta mitään heiltä ottamatta pois, hän pelasi hyvin siinä ensimmäisellä puolella, eikä mun mielestä me ei pelattu mitenkään erityisen huonosti. Me missattiin vapaita kolmosia, joitain leijotta ja niissä pääsi juokseen, niin se nykypeli oikeastaan menee. Jos sä menetät tai missaat helpon leijotin, niin se on kyllä aika suurta ja todennäköisyyden toisessa päässä. Mutta mun mielestä meidän energia, keskittyminen ja niin kuin toteutuksen taso oli hyvä koko ottelu ajattelin. Aika niin kuin hyvä suositus. Levypallopeli 51-33, eli melkein 20 plussalla. Taitaa olla ihan tämän kauden ennätyksiä meille. Niin. Mitäs siihen sanoa? Hyvä lukema tietysti meille. Saatiin
tulipallon ensimmäisen puolen ajalla tietysti missattiinkin aika paljon tota leijäppejä ja muita, mutta siitä huolimatta niin voisi olla niinkin, että siellä ei kukaan hakemassa niitä, niin hyvä. Etenkin AJ palasi siihen, että niin hän oli siellä koko ajan hakemassa niitä palloja ja taistelemassa. Haluatko nostaa jotain pelaajia tänään esille, ketkä jäi positiivisesti mieleen? No, kyllähän ehkä toi niin Hawkin voisi sikäli nostaa, että mistä hänen kanssaan niin kuin on lähdetty liikkeelle, että on niin kuin, tavallaan potentiaalin puolesta ollaan tänne hankittu jenkiksi ja on niin kuin isokokoinen kroppa, atleettinen, kauheat työkalut, mutta niin kuin nauhoiltakin näki, niin kuin kollegiasta, että kukaan ei ole oikein päätöksentekoa opettanut ja se päätöksenteko menee kyllä koko ajan eteenpäin, että se on niin kuin mahis olla kyllä todella hyvä pelaaja ja välillä vielä vähän pakottaa ja ei tee aina oikein valintoja, mutta että niin kuin se, missä niin kuin valmentajana antaa anteeksi, että kun kalutaan vetää niin kovaa, pelaa niin täysin aina kuin vaan voi olla, eikä valita mistään. Ehkä hän on kollektiivisesti mun mielestä hyvä joukkueen voitto, että ketään yksittäispelaajan nimiä. No niin, Vilpas lähtee nyt 12 päivän tauolle. Miten tauko käytetään? No nyt aletaan lepäämään ihan ekana ja sitten palataan 26. päivä aamulla. Palataan hallille ja sitten 28 pelataan. 26 mennään. 26-27 treenataan ja sitten pelataan 28. Ja Bobrat jatkaa. Me käydään keskiviikkona vielä Kotkassa pisimmällä vierasseissulla ja siitä sitten lähdetään vasta joulutauolle. Sama plääni sen jälkeen sitten, mutta vähän lyhyempi paussi. Oliko vielä? Se vielä sitten koko syyskaudesta, että Joonekselta siis, että se, että kertakaudella niin sanotusti täydellä vakalla vielä on ollut silti 14 voittoa 4 tappioa. Jos ajatellaan, että viime kaudenkin verrattuna, niin jaksa edelleen verrata siihen viime kauden, mutta kuitenkin se, että jos ajatellaan, että se 30-32 voittoa tarvitaan runkosarjan voittoa, niin se on ihan haarukassa huolimatta näistä kokoonpanon ongelmista, mitä on ollut. Niin, sanotaan, että kaikkihan on meidän omissa käsissä niin sanotusti, että mut sitäkin tärkeämpi mä pidän se, että kun playoffit alkaa, niin meidän peli on silloin huomissa ja ehkä tällä hetkellä ollaan niin kuin se ykkösjoukkue tässä liigassa, mutta se ei niin kuin joulukuussa, se ei vielä meinaa yhtään mitään, että sit kun alkaa playoffit huhtikuun puolella, niin siinä vaiheessa peli pitää klikata ja kaikkien pelaajien tavoitteille. Se on se niin kuin iso kuva, tietenkin 14-4 ja 2-3 alun jälkeen, mitä se tekee 12-1 sen jälkeen, niin totta kai on tyytyväinen valmentajana siihen niin kuin tulokseen. Seuraava pitää korjata, että yksi kysymys vielä tuosta Nenosen jatkosopimuksesta. Eli Juho sanoi äsken, että oli niin sanottu, kuten sä sanoit, oma jatkosopimusta no-braineriksi, niin on Juho sanoi samoin sanoin, niin Siinä kyllähän jokainen näkee, niin. mikä meininki tää on, että kyllähän siinä isotkin miehet liikuttuu, kun katsoo melkein 2000 ihmistä joka ilta täällä ja niin kuin se on etuoikeus valmentaa ja pelata tässä organisaatiossa, että eihän tällaista niin kuin meininki ole ikinä liigatasolla ollut missään, että se on ihan sama varmasti Juholla kuin sen taitolla, niin mikä olisi se syy, minkä takia lähteä minkään muualle. No niin, se on ihan hyvä päättää. Kiitoksia. No niin, kiitos.